Snowslide, manuaali ja fronttisaksu tänne. Eli siis Snowslide manuaali. Ja mikä toi loppu oli? Frona 80. Frona 80, okei. Joo, okei. Tää on kyllä kaikki varmasti. Viimeinen. Ei! Oliko se siinä? Alright, Sakari kolmannen sija. Ja nyt on 2 finalistia enää jäljellä. Mikä on Matiaksen kirjain tilanne? Siinä. Okei, eli 1 päässä. Ei! Viimeinen yritys. Alright! Eli musta tuntuu, että Joona on voittaja! Hyvä. Lopullinen kilpailu! Tää on todistettu siis luvulla suomalaista sormistiikki-historiaa! No ne liekö niinku hienoimmat rikit täällä silleen livenä. Aivan mahtavaa ja kiitos kaikille osallistuneille. Mutta tapahtuma ei ole suinkaan ohi, meillä on vielä palkintojen jako.